Tässä jaksossa mulla on vieraana Jussi Koivula, joka on ammattinyrkkeilijä. Ja mä oon asunut Tampereella lähellä, mulla on asuttu lähekkäin ja se on tullut mua monta kertaa vastaan ja tällaisia moituttuja. En häntä niin kuin ole tuntenut sen lähemmin, mutta nyt viime aikoina hirveän moni on pyytänyt Jussia mulle vieraaksi ja sanonut, että hänellä on tosi mielenkiintoinen tarina hänen elämästään. Ja kun mä pyysin Jussia vieraaksi ja mä katsoin hänen, kun mä juttelin hänen kanssaan ja katsoin hänestä tehdyn Daddy Loves Me-dokumentin, niin tämä jakso oli ehkä semmonen kaikista, no ehkä tähän mennessä semmonen vaikein haastattelu tehdä, koska ne asiat, mitä Jussi on lapsena kokenut, niin ne on ollut sen ikäisenä kuin mitä mulla on lapsia. Mulla on 5, 7 ja 12-vuotiaat lapset. Ja mä pystyn niin hyvin kuvittelemaan sen, että ne asiat, mitä hän koki silloin, että mitä jos ne olisi ollut minun lapsia ja miten lapset voi sellaista kestää, mitä Jussi on kokenut. Niin sen haastattelun aikana, kun mä hänelle puhuin ja häntä haastattelin, niin vaikka mä näen, mun edessä on aikuinen mies, niin jotenkin oli sellainen tunne koko ajan, että siinä olisi se pieni poika ja teki mieli vaan koko ajan niin kuin halata tai vaan koskee häntä niin kuin koskis lapseen. Ja mut ehkä yksi parhaimpia kokemuksia oli tää Jussin jakso ja toivottavasti se vähän avaa myös teidän muidenkin näkemyksiä elämästä, esimerkiksi tällä hetkellä, kun on hirveän todella paljon negatiivista joka paikassa. Niin Jussikin, kaikki se mitä hän on kokenut, hän on silti hirveän tyytyväinen ja kiitollinen ja ei valita mistään eikä olisi vaihtanut päivääkään pois. Niin kyllä se vähän avaa itsellekin silmiä, että pitäisi oppia enemmän olen tyytyväinen ja auttaa muita ja eikä aina olla ensimmäisenä valittamassa kaikesta, että kuinka huonosti meillä menee, koska asiat voisi aina olla huonommin. Mutta joo, jos ihmettelette hieman mun änkytystä Jussin haastattelussa, niin se johtuu siitä, että se oli itselle semmoinen erittäin mielenkiintoinen, mutta erilainen kokemus. Ja nyt näette Daddy Loves Me-dokumentista trailerin ennen Jussin haastattelua. Ja toivottavasti tykkäätte jaksoa. Mä olin sitten jossain ulkona leikkimässä kavereiden kanssa ja sitten mä tulin kotiin jossain vaiheessa, siellä oli vähän meno yltynyt kotona ja joku otti sitä kitaran, millä se rupesi hakkaa mun äitiä. En muista, kun semmoinen juoppoäijä istui siinä ja se rupesi huutaan, että älä riko sitä kitaraa. Sitten se laittoi sen kitaran maahan, se käveli keittiöön ja haki leipäveitten sieltä. Ja meidän äiti huusi, apua, poliisit, Jussi auta, ja mä en tiennyt, mihinkä se osui se puukko, enkä mä jäänyt sitä kattoo. Mä lähdin saman tien juokseen
lähiön toiseen päähän. Siellä oli puhelinkioski. Soitin sitten ambulanssi. Ehkä sitä niin kuin tavallaan toivookin, että jotain on. Eihän tämä nyt voi olla tässä jotenkin. Sitten kun mä kuolen, niin tämä on niin kuin tässä vaan. Tämä on niin lyhyt aikakin. Tervetuloa Boslandille. Tänään mulla on vieraana ammattinyrkkeilijä Jussi Koivula. Sä oot kuusinkertainen Suomen mestari. Mistä tulee nimi Iceman? No en mä tiedä, se on... Tuli lähinnä vaan semmosen niin kuin kuvauksen kautta, että otettiin niin kuin kuvamusta lumihangessa ilman paitaa. Niin siitä tuli. Ja sit tietysti, että se on Suomessa, niin Pohjolassa on kylmä ja sitten mä oon... Sitten ehkä ainoa, mikä viittaa muuhun, niin on, että mun olemus on semmoinen niin kuin kehässä, että musta ei oikein näe, että olis mä väsynyt tai sattuuks mua vai meneeks mua huonosti, että mä oon aika sillain... Niin kylmän viileä. Niin, sillain aika eleetön, että sillä tavalla se ehkä vähän sopii, mutta ei mitään semmoista syvempää syytä, että se tarina. Vähän syntyi sillain vähän vahingossa. Miten sä päädyit nyrkkeilijäksi? Olisiko mä ollut joku 11-12-vuotias. Mä harrastin kaikkea jääkiekkoa ja jalkapalloa siihen asti. Ja olisin halunnut jääkiekkoa harrastaa, mutta sitten ne rupes olemaan niin kalliita. Ne siirtyi niin kuin vähän kovatasoisemmaksi kuin ikää tuli. Että olisi pitänyt maksaa jotain lisenssimaksua, ei meillä ollut varaa niin kuin mitään. Ja sitten yksi kaveri kävi nyrkkeilyssä, mun veli oli käynyt aikaisemmin, ottanut muutaman ottelun. Ja siellä ei tarvinnut mitään. Ei tarvitse maksaa mitään, että kun oli vaan verkkarit ja lenkkarit. Ja sitten sit mä vaan jäin sinne käymään, että en mä tiedä, mä vaan tykkäsin. Mä varmaan tykkäsin niinku nyrkkeilystä silleen, että ajattelin, että ne on kovia jätkiä nyrkkeilijät. Ja se oli tosiaan ainoa harrastus, mitä pystyi tekemään ilmaiseksi, niin sinne mä sitten jäin. Mä muistan, kun me joskus salilla juteltiin, niin sä sanoit, että siihen asti, kunnes sä rupesit nyrkkeileen, niin sä tappelit koulussa joka päivä melkein. Joo. Pitääks paikkaansa? Joo. Tai kyllä. Siis, jos muistinko oikein? Joo, ei nyt joka päivä, mutta siis oli paljon tappelua ja semmoista tavallaan luontaista, mutta mä olin niinku usein ongelmissa. Mä olin se, joka oli siellä ongelmissa. Miten sit nyrkkeilyharrastus lopetti sen? En mä tiedä, siis nyrkkeilyharrastus on siinä mielessä sopisi jokaiselle murrosikäiselle pojalle sen takia, että se opettaa, niin kun sä oot salilla, siellä on paljon muita, siellä on kovempia ja huonompia, niin sä saat itseluottamusta, mutta sitten sä kasvat nöyräksi, koska sä voit saada keltä vaan selkää sitä. Et siellä vaan oppii sen, niin kun, että mä oon ylpeä itsestäni ja mä tiedän, että mä pärjään, mutta en mä silti käy niin kun, uhoamaan kellekään tilanteita. Että sen takia se on niin kuin tosi hyvä laji siinä mielessä, niin kuin, että vaikka ei rupeisi kilpailemaan, niin harrastaa vähän aikaa murrosikäisille, se opettaa. Niin kuin, ja varmaan paini ja kaikki tämmöinen kamppailulaji niin kuin tekisi siinä mielessä hyvää. Että varsinkin semmoisille pojille, joilla on pikkusen sitä adrenaliinia liikaa. Mä katsoin eilen sinusta tehdyn dokumentin, mikä oli erittäin hyvä ja koskettava ja liikuttava. Ja se vähän sen avars mulle enemmän sinua. Vähän katsojille nyt taustaksi, me ollaan asuttu melkein naapurissa täällä Tampereella. Monesti nähty salilla ja tultu kadulla vastaan ja moikkailtu. Ja jotenkin mulla on aina sinusta jäänyt sellainen tunne. Mä en osaa selittää, mikä se tunne on, mutta aina kun oot tullut vastaan, niin mä oon ajatellut, että mikä hän on miehiään. Tai semmonen, niin kuin, että sulla on joku... Tämä nyt kuulostaa todella sössöttämiseltä, mutta mitä on vaikea selittää, että
jotain kun jää alitajuntaan ja sitten miettii, että mikähän tuon tarina on. Mutta en koskaan ole, me ei ole sillain paljon juteltu, että olisin tullut koskaan kysymään, että hei, mikä sä oot ja mistä sä oot, koska ei semmoista tehdä. Mutta sitten kun mä katsoin sen sun dokumentin, joka kertoo sun lapsuudesta ja sun elämästä, niin musta tuntuu, että se on se, joka huokuu susta. Se, ne sun kokemukset, mitä sä oot lapsena. Sä oot kokenut asioita pienenä, mitä kenenkään lapsen ei kuuluisi kokea. Sun vanhemmat oli alkoholisteja. Kyllä. Ja ne oli ihan sun syntymästä asti. Joo. Ja sä oot elänyt siinä ja sä oot nähnyt rankkojakin asioita. Miten sä tänä päivänä koet, että ne sun lapsuuden kokemukset, että miten ne on sinua rakentanut ja kasvattanut ja mikä sä oot tänä päivänä? No monellakin tapaa, että se on niinku muokannut oikeastaan musta sellaisen, mikä mä oon. Että sen takia mä en vaihtaisi päivääkään menneisyydestä, enkä muuttaisi mitään. Että ne on tapahtunut ja ne on kuulunut tapahtua, koska mä en olisi sitten sama ihminen kuin mä oon nyt ja mä oon ihan tyytyväinen itteeni näin. Mutta se, että moni luulee, että onko susta tullut hirveän, sä oot varmaan kylmä, niin kun, että sua ei hetkauta mikään, niin se on niin kun, just päinvastoin. Mä osaan olla kylmä, mutta sitten toisaalta mä oon taas hirveän herkkä. Mä oon tunneihminen, että missään nimessä en niin kuin kylmä, en mä tiedä. Aika moni niin kuin menestynyt urheilija, mä veikkaan, että lähestulkoon kaikki, niin on tunneihmisiä. Sieltä saa niin hyvässä kuin pahassa voimaa. Että mä pidän itteni aika herkkänä ihmisenä kuitenkin. Vaikkei se ehkä ulospäin näkyy. Siis se oli positiivinen tunne, mitä siitä tuli, mutta en osannut vaan pukea ollenkaan sanoiksi, että mikä se niin kuin oli. Ja minkä ikäinen sä olit, kun sä joudut lastenkotiin? Mä olin 6 vanha, joo. 6 vanha. Ja sut otettiin kotoa, niin sä olit 3-4 vuotta pois. Joo, aikalailla. Mä olin joku 11, kun mä pääsin sitten kotiin. Saiko sä kertaakaan tavata sun vanhempia sellainen? Joo, mulla oli niinku viikonloppulomat ja syyslomat ja tällaiset pyöri niinku lomat. Että, ja periaatteessa mä nyt sieltä sitten menin kotiin silloin, kun mä tykkäsin, että mä karkasin monta kertaa, ettei se niinku sillain... Oliko se niinku lasten kodissa vai oliko se jossain perheessä? Ei, lasten kodissa. Et sitten se... Mä olin 2-3 vuotta ollut lastenkodissa, niin halusi sijoittaa mut sijaisperheeseen ja siihen mä en suostunut. Mutta totta kai ne lapsen pystyi laittaa, tai niin kuin niin ne kuvitteli. Miksi et sä suostunut sijaiskotiin? En mä mua ällöttää, eikä ajatus ällötti, joka mä olin liian kypsä siihen, niin kuin, että ei mua niin kuin, sieltä lähti mun kavereita lastenkodista, vietiin vieraisiin perheisiin ja ne ostettiin niin kuin käytännössä, että ne sai Nintendot sinne ja tietokoneet ja niin tämmöisiä kauheita kivaa, että mä sain siitä noottia. Mulle pidettiin puhutteluita, koska mä käänsin niitä, mä puhuin niille lapsille järkeä, että älä mene sinne, että sun isä ja äiti on täällä, että sä voi, niin kuin, älä muuta sinne. Että. Eli siis sulla oli semmoinen, että sä silti halusit olla sun vanhempien kanssa? Joo, aina mulla on ollut, että mä en ole ikinä halunnut olla pois kotoa. Mm. Koska no se ehkä johtui siitä, että mä halusin olla myöskin. Mua pelottiin, että mitä siellä tapahtuu ja ei mulla ollut koskaan mitään hätää. Mä en ole koskaan kokenut, että mulla olisi ollut mitään hätää. Että mä oon ollut huolissani vanhemmista lähinnä. Mutta silloin kun ne mut yritti sijoittaa, niin mä karkasin niin monta kertaa, kun aina kun mut saatiin, poliisit nappas mut jostain. Mä pakenin välillä, että mä hyppäsin ikkunasta kotoa ja luikin karkuun, kun ne tuli auto tuli, sosiaalityöntekijät ja poliisi, ne kiersi autolla meidän etupihalla, niin mä hyppäsin ikkunasta sinne väliin. Vedin karkuun takapihan kautta ja sitten välillä ne sai mut kiinni jostain. Sitten ne vei mut lastenkotiin, mä kävelin saman tien toisesta päästä ulos. Ja karkasin niin monta kertaa, että ne joutuu unohtamaan se. Mä päätin, että ei kukaan pysty pakottamaan, vaikka mä olin joku 9-vuotias. Mä olin jo sen verran kuullut vanhempien juttuja ja kaikkea, että ei ne niinku pysty. Et jos mä joudun johonkin perheeseen, mutta väkisin sinne vie, niin mä niinku revin ja rikon ja tapan kaikki. Että ei kukaan pidä sellaista kakaraa. Joo. Ei kukaan perhe halua pysty pitämään sitä ja kakaraa. Ja siis sä et oikeesti oo sellainen ilkeä sä vain, että haluat mennä sinne ja sä olisit tehnyt niitä asioita, jotta ei... Joo, siis mä olisin voinut tehdä mitä vaan, koska elävänä mua ei sinne vielä.
mä oon vaikka valmis kuolemaan. Että ei mua niinku sillä lailla, mä en estäs, vaikka se oli pelottava tilanne, että mua niinku viedään ja poliisit otti välillä kiinni ja tällään, mutta jotenkin mä vaan tiesin, niin kuin mä tiedän tänä päivänä, että mä pärjään silloin, kun mä tiesin, että ei mua vaan pysty niin kuin laittamaan. Ja, niin kuin... ja se oli sen takia, koska sä halusit omaan kotiin ja oman kotiin? Joo, mä halusin olla niin kuin kotona, että se lasten koti oli ihan ok, koska se oli samassa kaupungissa. Joo. Että mä pääsen pyörällä reilussa tunnissa niin kuin kotiin siitä, katsoa, jos joku on hätänä ja tällainen. Niin ikinä mä en halunnut kotoa niin kuin pois. Mitä sä, kun sä sanoit, että sä olit huolissaan sun vanhemmista ja sä halusit pitää heistä huolta, niin miten sä heistä silloin, kun sä vielä asuit kotona, niin pidit huolta? No siellä nyt tommonen, kun juoppoja on, niin siellä nyt pyörii juoppaporukkaa ja vähän väliä joku on, se tapellaan, puukotetaan toisia ja niin kuin, täytyy soittaa ambulanssia, faija sammuu röökisuussa, niin kuin, ettei tule tulipaloja, tällaisia niin kuin, ihan perusjuttuja joutuu niin koko ajan. Eikö sua niin se pelot? Kun mä ajattelen, noita asioita siinä käsiteltiin siinä dokumentistakin, ja sitten mä mietin, että jos mä näkisin niitä asioita nyt tänä päivänä, että sä näit silloin lapsena, niin mua pelottaisi se nyt. Niin sua se ei pelottanut. Mä jotenkin, kun en mä tiedä, se vaan kaikki tuntui niin normaalilta. Niin kuin niin. Puhuttiin tästä aikaisemmin, että kun sä olit syntynyt siihen niin. Niin se oli sulle tavallaan niin. Normaalia niin. Lapsuutta ja arkea. Että oon mä joskus tässä niinku miettinyt, että mitä jos mun naapurissa asuisi samanlainen perhe ja siellä olisi lapsi. Ja. Niin se olisi tosi kamalaa silloin, koska mä haluaisin, niin kuin, mä auttaisin sitä lasta, se voisi olla meillä, mutta silti mä haluaisin, niin kuin, että ne vanhemmat on siinä mukana ja kaikkea. Että ketään lasta mun mielestä ei voi riistää vanhemmille. Niin, tai sitten siellä pitää olla jotain erilaisia syitä, jotain sairaampia juttuja. Et meille oli vaan se, että ne ei oikein pystynyt huolehtimaan musta. Minkä ikäinen sä olit, kun sä näit, kun sun äitiä puukotettiin? Tähän mä olisin ollut. Mä en ole ihan varma, mutta se on niin kuin, mä ollut 6-8. Mä olen 7-vuotias tytär, niin se on kyllä todella. Mut mä olin jo ennen sitäkin soittanut niin kuin poliisit kotiin. Et siellä on riehuttu ja löytyi pullolla jotain päähän. Ja, et se oli niin kuin, en mä tiedä. Se oli sulle normaalia. Niin, siis sillä lailla, että en mä niitä ole kyllä itkenyt oikein ikinä. Että se on vaan toimittava. Ja toisaalta mä olin niin paljon, niin kuin oli, mä en ollut niin läheisessä kontaktissa mun vanhempien kanssa, vaikka mä aina niin kuin olen rakastanut heitä ja he on mua, mutta esimerkiksi en mä ollut ikinä vanhempieni sylissä, mä en muista semmoista. Tai halattu. Se on niin kuin, mä oon ollut jo 5-vuotias tyyli, kun mun mielestä se oli tosi noloa niin kuin halata äitiä tai isää. Että mä oon ollut heti semmoinen pikkukovissa pienestä asti. Joo. Tietysti matkin niin kuin isoveliä, jotka on niin kuin pyöri jo kaupungilla ja tappeli siellä. Ja mä ihailin niin kuin semmoista kova jätkä meininkiä. Ja... No mitä sä nyt halatko sä omaa poikaa? Joo, se on niinku ihan erilainen se suhde, että semmonen, en mä sitä niinku kaivannutkaan koskaan mitään halua. Mä en niinku itse ole halunnut semmoista, mutta se niinku tuntuisi vieraalta ja just joku, silloin kun mut yritettiin sijoittaa uuteen perheeseen, kun ne luopui sitten, niin laittoi mut sitten psykiatriseen hoitoon. Ja siellä mut laitettiin niinku lukkojen taakse. Miksi se oli sinut valtio. Laitettiin psykiatriseen hoitoon? Mä halusin tutkia, näin mulle kerrottiin, mä en tiedä, mutta näin ne sanoi, että ne halusin tutkia, että kuinka huolissani mä oon vanhemmista, että ne ei niinku, että lapsen ei pit, sen ikäisen lapsi ei saisi niinku huolehtia vanhemmistaan. Ei sen pitäisi. Ja sen takia mä, niin semmoinen käsitys mulla oli, että se, sen takia mut sinne laitettiin ja siellä oli kaikkea tyhmiä palikkatestejä, siis näyttiin kuvia, että mitä tää muistuttaa. Ja sieltäkin mä pääsin niinku sieltä psykiatriselta niinku valehtelemaan. Ja se, niinku, valehtelin niinku ja niin se semmoinen läheisyyden, se oli mitä mun piti selittää, että mua iljetti niinku semmoinen, että siellä lapset menee niinku hoitajien syliin. Joo. Mulle oli tietysti sossunemmia, niinku liaroja käärmeitä. Joo. Kenen sitä oo, siis tiedän sen nykypäivänä, mutta se, että tosin joku voi olla. Osa niin kuin siis että normaalistihan lapset, tai siis ei voi sanoa mikä on normaali, mikä ei. Lapset tykkää olla sylissä, haluaa ja sitten sinä taas et halunnut sitä. Joo, ja sitten se niinku tuntui
sekin niin kuin ylipäätään, niin kuin ehkä tänä päivänäkin se tuntuisi mun mielestä epänormaalilta, että jos mä oon ollut vaikka viikon jossain hoidossa tai lapsi on hoidossa, että se menee niin kuin mielellään vieraan ihmisen syliin. Että mä ainakin olin tietoinen kaikista niin kuin pedofiileista ja kaikista on sen ikäisenä, niin kuin, että meillä kotona pyöri niin kaiken näköistä porukkaa ja sitten liikkuu, että se on ollut linnassa lapsiin sekaista jostain tällaista, niin mä oon ollut niin kuin tosi tarkkana ja nuoresta pitäen. Mutta silloin mä joudun nieleen ylpeyteen ja menee syliin ja kaikkeen, että mä joudun, kun ne väi, mun ongelma oli se, että mä olin liian kypsä ikäiseksi. Niin sen takia sua ei päästetty vielä pois niin, sieltä. Ja sitten mä rupesin esittää niin kuin lapsellista ja niin kuin menin syliin ja pyydetty jotain iltasatua ja tämmösiä, mitä ne muut teki, niin kuin tuntui ihan vitun tyhmältä. Niin. Niin sitten seurauskokouksessa oli, että on selkeää edistystä ja niin kuin ihan naurattavaa, että miten. Mutta eihän ne tietysti voi tietää, mitä mun päässä liikkuu, mutta sitten mä pääsin kotiin, vaikka meillä ollut kotona niin kuin tilanne oli vaan paljon pahempi. Et ei, koskaan ei dokaaminen loppunut. Että joka kerta kyllä porukat lupaili kauheasti sen koko muutaman vuoden ajan, että nyt me lopetetaan juominen ja lopetetaan juominen, mutta ei ne koskaan siihen pysty. Ja kyllä mä tiesinkin, että ei ne pysty. Mutta sitten mä pääsin himaan ja ei se. Sitten sama ralli jatkuu. Että. No mikä on sun lapsuuden niin paras muisto? Mulla ei oikein ole mitään. Mulla on just sellainen, että mulla ei ole hyviä eikä huonoja muistoja. Vaan kaikki on muistoja. Okay. Mä jotenkin koen kaikki niin kuin vaan tasaisena. Niin. Että ei ole niin kuin huonoa eikä hyvää. Että. Tai niin kuin, jos multa kysytään, niin mulla on ollut hyvä elämä mun mielestä. Niin okay. Siis mä jotenkin, ei ole mitään erityisen kamalaa. Ei mulla ole mitään semmoista, että olisi joku, jäänyt joku hetki mieleen, että se oli hirveätä. Että. Ei edes ne puukotukset. Ja ei, että tietysti mulla on pieni adrenaliini ja paniikki siinä, mutta jotenkin samankaltaisia on sillä lailla paljon, että ei ne jotenkin, ei ne niinku ole mitään, ei mulla ole mitään niinku yli. Hyvä, että mä muistan edes niitä, että just tää elokuva ja haastattelut ja tällaiset, niin ne on niinku auttanut mua muistamaan, kun en mä niinku niitä mieti. Sä et ajattele niitä ollenkaan? En mä sillä lailla jaksa niitä miettiä. Et kyllä mä muistelen esimerkiksi joskus mun vanhempia, mutta enpä juuri. Että no minkälaisia, kun sä muistelet sun vanhempia, niin mitä asioita sulla silloin on mielessä? Ei mulla on muuta kuin lähinnä se, että mun käy sääliksi niitä. Että ei ole minkäännäköistä katkeruutta eikä mitään. Eikä mitään, että mä olisin toivonut, että tekisi jotenkin paremmin tai niitä. Että mä en tiedä, vaikka mä niin kuin osaan järjellä ajatella, että eikö nyt jumalalta aikuiset ihmiset lopeta ryyppäämistä, jos lapset, 3 lasta viedään pois kotoa ja sanotaan, että kun lopetatte juomisen, niin saatte lapset. Se olisi ollut niin yksinkertaista, siis ne ei pysty siihen. Siis se on sairaus. Niin sillä tavalla mä osaan niin kuin ajatella se, että ihan älytöntä, mutta niin kuin jotenkin mä en niin kuin tunne sitä, kun se on mun omalle kohdalle sattunut, en mä niin kuin näe sitä mitenkään. Pääsittekö te samaan paikkaan? Ei, kaikki vielä laitettiin. Kaikki eri paikkaan. Sosiaalihuolto teki siinäkin tosi reilusti, että kun Hämeenlinnassa oli 3 laitosta, niin kaikki laitettiin, kaikki 3 eri laitoksiin. Miksi ne teki näin? En tiedä. Sen mä ymmärrän, että sitten se vanhempi veli laitettiin koulukotiin, jos sillä oli rikosrekisteri jo pitkä ja kaikkea, että se oli niin kuin vaikea nuori, mutta silti niin kuin olisi voinut laittaa sitten 2 meistä samaan paikkaan, mutta en tiedä, mikä sitten siinä oli syynä. Oi, kauheeta. Kaikki, niin kun, se ei ole, että mä en voi ymmärtää sitä, että miten ne ajattelee noin, että jos jo niin hirveä asia, että teidät viedään vanhemmilta, sitten laitetaan vielä eri paikkaan. Joo, ja sitten, että mut vietiin koulusta. Koulusta napattiin kesken päivä. Mulla ei kerrottu mitään niin kuin yksityiskohtia. Mä en tiedä, missä mun veljet on. Joo. Ja mulle vaan sanottiin, että meet lasten kotiin. Sut viedään lasten kotiin ja sitten mä kysyin, että tullaanko me kohta takaisin sieltä tai koska me tullaan takaisin, että pääsimme niinku yöksi takaisin ja sanoin, että no katsotaan ja sitten mut viedään niinku sinne ja muistan sen valkoisen huoneen, se oli niinku, tulee joku avovankila mieleen, semmoinen niinku laitos, siellä on huoneet, valkoiset huoneet, missä ei ole mitään vielä sisustusta, sitten niin jättää mut sinne
niin kuin istumaan. Ja minkä ikäinen sä olit? Mä oon ollut 6. Ja mä sit siellä niin kuin istun siellä vitu valkoisen sahdistavassa huoneessa, että missä mun veljet on, mitäköhän nyt tapahtuu. Ja ei mitään niin kuin, ei mulle selitetty mitään niin kuin annettu. Esimerkiksi olisivat sanoneet vaikka, että oot täällä viikonloppuun asti, että kun sun vanhemmat on humalassa, että ne selviää. Siis joku tällainen tulee tarina. Jo niinku heidänkin semmoinen niinku kylmyys, että jos ajatellaan, jos ajattelet niinku omaa poikaa nyt, joka oli, kun hän oli 6-vuotias, niin jos hänet olisi viety johonkin tollaiseen koppiin, niin tunnet varmasti oman poikasi, että tiedät mitä hänellä olisi, niin että hirveä paniikki ja itku, että ei edes niinku viedä jonnekin hoitajan luo, missä olisi leluja tai muuta. Se on kyllä sillä lailla, siinä on tehty niin kuin väärin sosiaalityöntekijät tehnyt väärin, mutta ei se muhun ole vaikuttanut. Että mä... Minkä ikäinen sä olit, kun sun äiti kuoli? Mä olin 12, kuudennella luokalla. Mä olin, niin kuin, se oli kevättä ja koulu oli aika lähellä päättymistä. Varmaan muutama viikko oli jäljellä koulua enää. Ja... mä muistan, kun meidän mutsi makasi, siellä oli taas perusryyppy käynnissä. Ja... kaikki oli kännissä ja se oli jotain muutakin porukkaa. Ja mä lähdin mun mummolle, mihinkä mä monesti pääsin niin kuin yöksi. Se on ollut yksi semmoinen hyvä paikka, niin kuin missä pääsin niin kuin rauhoittua ja sain ruokaa. Niin... muistan, että se röhynötti sohvalla tällään, niin kuin puoliksi lattialla ja puoliksi sohvalla. Ja siitä se niin kuin, noista, oli läpsinyt sitä heti niin kuin parin tunnin sisään ja se ei ollut herännyt. Että en tiedä, oliko se kuollut jo silloin. Niin siinä mä sen oon viimeksi nähnyt jo. Mä olin just joku 12, kun mä olin kuudennolla luokalla. Siinä dokumentissa kerroit, että sä olit laivalla tuonut sille tuliaisille. Joo, pallantais viskipulloa kohtalokkaasti. Ja ne ryppäs sitä viskiä muun muassa, mutta olihan niillä muutenkin. Oli, ettei se niin kuin siitä jo johtunut sillä lailla, mutta huvittavaa. Jäikö sulla sille siitä mitään semmoista? Ei, että meillä oli sillä lailla toi, ehkä oli sen ennemmin jäänyt, se olisi ollut aikaisemmin. Silloin kun porukolla oli rahaongelmia vielä, mutta tämä edelsi niin kuin, sitten joku vuosi tai puoli vuotta, niin mun pappa kuoli, joka oli pihimies ja se oli säästänyt omaisuutta. Mun faija periki yhtäkkiä 200 tonnia, 1000 markkaa siis. Sen jälkeen hän ei ollut niin kuin minuuttia, kun selvinpäin, että sitä viinaa riitti. Niin kuin, että se ei loppunut ikinä. Että aikaisemmin se oli sillä lailla, että jos ne sai vaikka eka päivä rahat, sossun rahat tuli, niin sitten ryypättiin se kuukausi niin pitkä, että sitten niiltä loppurahat, niin sitten se viimeinen viikko oli ihan selvinpäin, kun ne kitkutti. Niin sitten ei tarvinnut enää sitäkään, että siellä oli viinaa niin paljon, että raha ei ollut sitten enää kuoli. No sitten sen jälkeen sun isä kuoli. Joo, sitten ei mennyt, olisiko sitten kuukausi ehkä. Kuukausi? Niin, että ei, se on, ne oli ollut kato kanssa, oliko ne joku 30, mä en edes tiedä kauan ne on ollut yhdessä, mutta joku 30 vuotta muistaakseni ne on ollut yhdessä ja aina kiinni toisissaan. Niin ei meidän sitten, meidän faija ei pysty niinku syömään eikä mitään enää, että se vaan ei meillä saanut vaihtaa, mä jäin mun isän kanssa, kun mä olin kotona, niin kaksin niin se oli kännissä koko ajan ja sitten se kuihtui niin kuin ihan silmissä ja ei saanut lakanoita vaihtaa, ei mitään saanut, kun niissä oli äidin haju ja se oli niin kuin aika valmis, niin kuin, että se oli niin, sitten se kaatui ja löi päänsä, niin se oli niin kuin kuoli siihen, että se oli niin haurastui jo koko ukko, niin kuin, että se ei niin kuin, se oli niin normaali kallo ei murru, niin kuin, kun se kaadui tommoseen, se oli vielä tommoinen pienikokoinen mies ja sitten ihan tommonen kerrostalon kumimatto, niin kuin, että se ei ollut mitään kiveä alla, että saman tien vaan tuli tuo aivoverenvuoto ja kuolema. Tehän olitte just muuttamassa sitten Tampereelle siinä ja oliko tarkoitus, että isän piti lopettaa? Joo, että pääsis niin kuin pois niistä, sieltä kun siinä pyöristä, kun tietysti oli rahaa, niin sitten tuli kaikkia muitakin ryppään sinne niin kuin kämpille. Että et sitten saisi niinku vähän uutta alkua tai uusia ympyröitä, mutta ei se sitten kerännyt alkoa. No miten sä silloin tänä aikana, sulla ensin kuoli pappa, sitten äiti ja sitten isä, kaikki heti perään? Niin, en mä tiedä sillä lailla,
mä jotenkin, kun mä olin koko ikäni, oli tapahtunut kaiken näköistä, että ruukotusta ja niin kuin koko, ja niin kuin ihan pikkupoista asti kuunnellut vanhempien seruksia, että ne kuolee tuolla menolla ja kuolee, ja sitten sairaalasta on soitettu, että nyt tänne on tuotu tällainen ja tämmöisiä ilmoituksia tuli, niin sitä odottiin, että nyt kun se on kuollut niin kuin miljoonaan kertaa. Mä olin käynyt ne päässäni jo läpi, niin kuin nähnyt, että nyt se on kuollut. Jotenkin mä vaan, ei se ollut mikään sellainen shokki, että mä en tiedä miten sitä pystyy olemaan. Olitko surullinen? Olin mä surullinen, mutta jotenkin en tiedä miksi mä en niinku, sitten niinku, ne ei ole ollut mulle niin järkyttäviä kokemuksia, mitä pitäisi olla ehkä, mutta jotenkin mä olin niin turtunut vaan ja niinku, että mä oon niinku yksin pärjännyt niin pitkään, niin ei mulla ollut niinku, mä en ollut riippuvainen vanhemmista, niin mä en tarvinnut niitä mihinkään, että mä pärjäsin niinku ihan itse, että mä en osaa sanoa, vaikka mä olen niin etäinen jo ja siltikään mä en niin ymmärrä, miten sen osan ottaa niin kuin rennosti. Ja, niin kuin, kai se vaan se elämä on ollut niin kova, siis ettei se... se on aivan varmasti niin, pakko olla se sitä, on vaan tottunut, että sulla on ollut että... niin pienestä asti niin. Kaikkea niin kuin erittäin ikävää, niin sitten... En nyt osaa minäkään sitä sanoa. Joo, ei, mäkään niinku sitä tiedän niinku sillä. Sitten isän kuoleman jälkeen meni veli. Sitten meni veli ja... Minkä ajan jälkeen? Oliko se seuraavana vuonna? Mä en nyt muista, mä en edes tiedä niitä vuosilukoja, kun mä en haudalla käy juurikaan. Että se on niinku vuoden sisään se varmaan meni jo. Joka aina viimeistään vuoden päästä, joo, päihteistä. Sillä oli jo huumeitakin, niin kuin, huumeiden käyttö oli kovaa. Ja, sitten siitä meni varmaan taas joku vuosi, niin sitten vielä sisko kuoli. Että, mutta nämä oli kaikki niin kuin sellaisia, niin kuin, että ne oli niin pohjilla ja koko ajan sekaisin. Että niin kuin, ja niilläkin kaikkea, niin kuin, sen tietää, että jos sä käytät niin mitä vaan päihdettä, niin näitäkin niin pohjustanut miljoona kertaa se, että on tullut sairaalasta soittoa, että se on veljon täällä tai näin. Että nämä tilanteet oli, niin kuin, nämäkin oli kaikki odotettavissa. Että. No minkälainen suhtautuminen sulla sitten oli alkoholiin ja päihteisiin? No ei, kyllä mä oon ollut, niin kuin lapsena olin kovin kiinnostunut päihteistä ja olit. Pidin niitä coolina juttuna. Juu, olin totta kai lastenkodissa jo. Siellähän kaikki oli niin kuin, mä oon jo aika kännit kokeillut varmaan 7-8-vuotiaana ja tollain, että ja sitten kun ihaili sitä semmoista niin kuin, mä olin siellä lasten kanssa, mä asuin jo nuorten kanssa, vaikka mä olin lapsi, niin mä olin siellä niin kuin nuorisopuolella, että siellä oli teinit ja mä olin niin kuin 9-8, niin siellä oli kaikki kiljon tekemistä, kaikki niin kuin, oli jo niin kuin tuttua mulle, että, ja mä ihailin niitä tietysti, että ne on kovia jätkiä ja näin, että ei mulla ollut mitään niinku sellaista, eikä mulla ole tänä päivänä mitään, en mä enää sitä ihaile, mutta niinku ei mulla ole mitään ongelmaa pyöriä baarissa tai niinku näin. Että, mutta en mä silti itse juo, kun ei mulla, mä en saa sitä mitään hyvää oloa. No mitä sä luulet, että mikä sitten sai sinut eri tielle, eikä samalla tietä, mitä sun veli ja sisko ja vanhemmat? No varmaan... Olisiko tuo nyrkkeily? Nyrkkeily on ollut ensimmäinen. Se on jo niinku pitänyt mua vähän siinä, että mulla on kavereita kuollut vaikka kuin paljon huumeisiin, että nykyään se on enemmän huumeita kuin vaan alkoholia. Se on muuttunut vähän siitä se aikakausi. Alkoholi on nykyään niin kallista, niin ihmiset käyttää muuta. Niin, ja huumeista ne on niinku enemmän lisääntynyt koko ajan, niin kuin niitä tulee jo koko ajan jostain. Tein niitä silloin aikanaan, minusta kun mun oma veli käytti huumeita, niin silloin niinku huumeita, se oli niinku tosi harvinaista, että joku on narkkari, mutta nyt hän on niinku naapurin poika, joka pelaa tietokonetta, voi olla narkkari ja sä et tiedä sitä, että mulla on itsellä ollut niinku, se nyrkkeily oli siinä niinku, että toki mua silti kiinnosti ja on kans kokeillut kaiken näköistä, mutta silti mulla oli aina niinku joku kilpailu, mä rupesin pärjäämään nyrkkeilyssä just niinku niin hyvin, että
Mulla oli koko ajan velvoitteita, oli niin kuin maaotteluita ja SM-kisoja ja kansainvälisiä kisoja, niin mun piti niin kuin sinne reenata ja mä sain siitä hyvä olo, että se reeni on mulle niin kuin huumetta. Että jos mä en reenaa, niin mä rupean masentua. Vähän tulee semmoisen alakuloisemmaksi, että se, mä oon niin kuin, joskus sanonut, että mulla on niin kuin ihan addiktin aivot ihan samalla lailla kuin mun sisarillakin. Että musta olisi todennäköisesti tullut ihan samalla lailla mennyt semmoiselle tielle tai rikolliselle tielle tai tai tota, narkomaaniksi tai joksikin puljakoksi, mutta tota, mulla on se, että mulla oli se nyrkkeily siinä, mulla oli ne reenit, mistä mä sain hyvän fiiliksen. Ja sitten, tota, mutta sekään ei olisi mua estänyt. Et mulla oli vähän siinä sitten, mä olin sen 7-18, niin no, mulla oli kyllä niin, kuin niin paljon kaverit käytti ja oli niin paljon olit niin kuin siinä. Olit niissä piireissä. Niin, siis, että mutta sitten mä rakastuin mun nykyisen vaimoon, niin se on sitten semmoinen. Sitten me saatiin lapsi heti siihen perään, niin se niinku sit on vienyt ja sitten tavallaan selkeä, kun saa lapsen, se menee niin äkkiä se muutamat vuodet. Mä luulen, että mulla olisi ollut se vietti vielä siinä, niin kuin vielä parinkympin mulla olisi ollut se vielä niin kuin, ja on edelleen aina. Se on läsnä mussa, niin kuin, että kaipaa jotain. Ei normaalilla, me ei vaan riitä. Et, mut, kuitenkin päässyt niinku sen pahimman yli sillä lailla, että on kerinnut ajattelee ja näkee ja tollaan. Mut niinku, et se on se nyrkkeily ja vaimo, että sitä kautta se on niinku tullut. Siinä dokumentissa, kun kerrottiin siitä, miten sä tapasit sun vaimon, että kun sä tajusit, että sä oot rakastunut, niin se tunne oli sulle todella outo. Ja juu. Se näin, oli. Niin kerro vähän siitä, että kun sä tapasit hänet. No se oli siis silleen niinku, kun se tekee niinku, haavoittuvaiseksi. Niin, niin sä niinku, sanoit, että haavoittuvaiseksi. Ei mua niinku, mä oon ihan voittamaton. Käytännössä oli vielä 17 vuotta, ei mua liikuttanut mikään. Mulla oli tapahtunut niin paljon kovia asioita, että mulla oli ihan sama mitä maailmassa käy. Sit sä rakastuit ja sit susta sit sä rakastut niinku, ja sit sulla on jotain menetettävää. Että tota, sen jälkeen mä rupesin pelkään lentokonetta, koska mä en voi niinku kuolla sinne, kun mulla on se siellä odottaa, että mun on oltava huolehtimassa hänestä. Ja puhumattakaan sitten, kun tuli vielä lapsi, niin sitten vielä kertaantuu se, että et, niinku, ne on mun heikkouksia. Eli jos niille sattuu jotain, niin se on niinku kamalaa. Itsestäni mä en välitä, mutta kun mä joudun välittämään mun lapseni isästä, niin sen takia mä joudun niinku huolehtimaan itse, että mulla ei ole niinku mahdollisuutta tässä niinku tehdä onko mitään. Onko se sitä semmoista samanlaista huolehtimista kuin mitä sä lapsena huolehdit sun vanhemmista? Joo, varmaan. Siis just sillä lailla, että mä rakastan, niin heitä on mun perhettä ja sitten mulla on hirveän voimakas empatia tullut. Tien sama, jos mä ottaisin naapurin lapsen meille asuu, niin se olisi niinku hirveän vahva se semmoinen. Mulla on hirveän voimakas niinku empatia tullut jotenkin, että mä haluaa auttaa. Niin, että varsinkin jos on naisen tai lapsi kyseessä, mä en tiedä. Joo. Jotenkin miksi. Se on varmasti tullut siitä sun äidistä, että jos niin on sun, siinä dokumentissa oli niinku mainintaa siitä, että usein olitte omassa huoneessa, kuulitte kun äitiä pahoinpideltiin tai muuta. Joo. Niin. Joo, ja sitten just se, että kun näki just jotain, joku juoppo hakkaa sun isästä tai jotain tämmöistä, kun tai sitten just mun velikin, kun se oli jo niin ongelmissa, niin sekin oli tappeluissa ja kaikkea, niin mä aina kakarana haaveilin siitä, että sitten kun mä kasvan isoksi, niin mä tapan noin kaikki. Että niinku mä niinku fiilistelin sitä, että mä sit mä niinku vittu kukaan ei niinku vahingoita meitä. Et niinku, ja mä niinku haaveilin sitä aina ja mulle tuli hyvä olo siitä. Et tota, et edelleen mä pelkään sitä, että jos mä en ole koskaan tapellut, mä en ole joutunut mihinkään tilanteisiin, mutta se, että nyt jos mun vaimo tai lasta lähesti, että jos poika joutuu vähän johonkin ongelmiin, niin edelleen mua pelottaa se, että miten mä sitten reagoin. Mä en ole koskaan suuttunut kunnolla, että mä sitten ylireagoin, koska sitten ne tunteet tulee sieltä sillä tavalla, että niin, ettei se sitten mua ei sitten niinku pysäytä mikään eikä mua kiinnosta mikään seuraukset, että mulla on niinku ihan sama sitten, että ei tule semmoista. Mutta kyllä mä nyt uskon, että mä oon niinku, kun on tässä kasvanut, että on jo yli 30 ikää, niin
pitäisi niin kuin pysyä järki päässä, että sillä on, mutta sitten jos tulee joku... Ehkä se sitten jää sinne niin kuin alitajuntaan, semmoinen se ainainen aina. Niin kuin pelko, juu. Että onko tänä iltana, tapahtuuko nyt jotain? Joo, ja aina mä niin kuin, meilläkin, niin kuin, kyllä se näkyy, nyt meillä on huputettu talo, kun se on julkisivuremontti, niin joo. Nyt on poika pääsee kouluun sillä lailla, että mä en näe sitä, kun se ylittää tietä. Mutta niin kuin semmosia manereita, vaikka se on kutosella, niin mun on pakko nähdä, ja nyt se on... Nyt mä en pääse näkemään, mutta niinku, mä illalla kokeilin aina meillä niinku ulko-ovet, että ne on niinku semmosia tyhmiä, että mulla on semmosia tiettyjä. Mä katon, osaan niinku kaupungilla nähdä, ettei tipu lunta tai jääpuikkoja, ja mä oon semmonen niinku, osaan hyvin tarkasti nähdä niinku, vaaroja. Sä oot vähän niinku semmonen sotilas, joka on koko ajan niinku valmiudesta johonkin. Joo, että mä niinku näen koko ajan kaikesta, niinku, että mulla on niinku suurin ongelma aina, niin kuin matkustaa, niin kun mä joudun lähteäkin leirille tai kisoihin, niin kun mä voin olla erossa perheestä, niin että mä pelottaa, että jotain tapahtuu siellä, kun mä en ole kontrolloi. Mikä on sitten semmoinen tilanne, milloin sä oot ihan niin kuin rauhassa ja silloin, et pelkää? Silloin mulla on kaikki, ne on kotona. Silloin mulla on aina puhelin kiinnikin. Että mulla ei ole mitään, mua ei kiinnosta oikeastaan, mitä ulkomaalassa tapahtuu, kun ne on siinä. Niin mä tiedän, että ne on tässä. Mä pystyn puolustamaan ja pitää huolen niistä, että silloin niille ei tapahdu mitään. Mut se on heti niin kuin heikottuu, kun lähtee ovesta ulos, että jos jotain tapahtuu, jos joku tekee jotain. Sitten kun on nähnyt ja tietää ja tunnen edelleen paljon ihmisiä ja niin kuin käy välillä katsoa jotain kavereita vankilassa ja tällainen, niin tietää, miten ruma tämä maailma on ja miten paljon täällä on pahaa, kun ei, niin kuin, ei ihmiset, kun ei ne... Niin kuin, ei vaimo eikä lapsikaan, ei ne vielä, ne, ei niin kuin, ne tietää, mutta ne ei niin kuin ole tietoisia todellisuudessa. Ne ei tunne sitä sillä lailla, niin kuin mä tiedän, kuinka se voi sit oikeasti sattua, että käy jotain. Ja se on niin kuin yksi sateinen päivä vaan, kun se tapahtuu. Miten ne suhtautuu tähän sun suojelemiseen? No, vähän nauraa mulle, että kyllä niin kuin poikakin, että sä oot niin ylisuojeleva. Että se tietää sillä lailla, mutta... Ja vaimo joutuu ilmoittamaan niin kuin aina, jos lähtee johonkin, niin pitää niin kuin tarkkaan ilmoittaa, soittaa. Eli tässä ei ole kyse mustasukkaisuudesta, vaan ei vaan siitä, että tuota, mulla on fine, jos hän löytää uuden miehen sieltä, mutta se, että mut sitten mä en, niin kuin, sitä mä en suota, että jos joku tekee hänelle. Ja mä en suolta sitten, niin kuin mulla on sitten sekin myöskin, että mä oon sanonut sille, että mitä vaaroja maailmalla on. Myöskin mä saatan olla myös vihainen sille sitten, että jos joku tekee sille, koska mä oon niin kuin sanonut sille, että sitten ei siellä mitään ole, niin mä oon sanonut, että kun siellä on. Niin. Ja siellä on niin, mä oon itse kiertänyt yli 30 maassa ja nähnyt kaiken näköistä, niin siis se mitä Suomessa on, niin kuin täällä on helppoa. Mutta se, että niin kuin suurimman suolta ihmisille ei ole sitä käsitystä, ehkä just siksi, kun ei ole omalle kohdalle ehkä sattunut niin lähelle. Me saadaan lukea kyllä uutisista vähän liikaa pahoja asioita, mutta sä et ajattele sitä, sä et tunne sitä niin kuin silleen. Niin sitä mennään vähän sinisilmästä tuonne maailmalle ja siellä niin kuin vaan. Se on ihan erilaista, että sillä tavalla se näkyy meidän elämässä, että mä oon tosi tarkka niin kuin kaikesta. Että illemmalla ei, pimeällä ei liiku missään yksin, ei mitään. Mä tuun hakemaan ovelta ovelle ja näin. Että käykö se sulle koskaan niin kuin raskaaksi semmoinen? Koetko sä sen stressinä vai koetko sä sen no en mä oikein, kun se on jotenkin niin kuin luontaista, että totta kai mun pitää tietää missä ne menee. Että kunhan se erasit niitä liikaa, että poikakin kohta kun se rupeaa, että mä en tiedä sitten mitä, kun se rupeaa itse menee. Niin, niin kun sitten... se menee itse, niin mun täytyy sitten varmaan vaan vakoilla sillä, että se sun ei tiedä, että... laittaa mä... iPhoneen semmoinen niin. Paikan. Niin... Kyllä mä sen tein, että se on ihan varmaa. Se mun puolesta saa tehdä kaikkea pahoja ja kaikkea, mutta se, että mun pitää tietää niistä niin, asioista. Mä en sit välttämättä kerro äidille niitä, mutta se, mä pidän sen meidän suhde pitää pysyä semmosena, että... Se pystyy sulle niin, kertomaan. Niin, että oli sit mitä vaan. Mä pysyn aina sen puolella. Minkälaisista asioista sä oot kiitollinen sun elämästä? Tää on myös vähän samanlainen, että ei oo niinku ylös eikä alas, että tietysti terveys ihan, että sä oot terve ja että on niinku
perhe ja siis perusarki on se, niinku, tai mä en ole niinku kiitollinen mistään, niinku, mutta sitten mä, oon, niinku, mä en vaihtaisi mitään kuitenkaan mun elämästä. Et se on just sellaista nyt, mitä eli mä jos sä niinku saisit, pääsisit ajassa taaksepäin, jos sä saisit muuttaa ihan mitä vaan, niin sä et muuttaisi mitään. En muuttaisi mitään. Et, tota, mä jotenkin koen, että sitten mä en olisi tällainen ja mun perhe ei olisi semmoinen. Ja mulla ei ole niinku mitään välttämättä semmoista, että mitään uskomusta, että niinku elämässä kaikki tapahtuu tai joku niinku karma tai joku, että joku niinku ohjaa meitä tai jotain. Mulla ei ole niinku semmoista vaan, mutta niinku, sit kuitenkin mulla on semmoinen jotenkin, että on vaan asiat on niin kuin ne on ja ei siinä niin kuin, toki mä mietin paljon, mä tutkin UFOista lähtien niin kuin UFO-juttuja, henkimaailman juttuja, kaikkea niin kuin, mä oon tutkinut tosi paljon, mistä riittäisi vaikka kumpala verrattuna niin kuin tästä kuolemanjälkeistä elämästä, near death experienceista, mä oon tutkinut kaiken ja mitä siihen liittyy, niin hallusinaatiot, mitä huumeilla, hallusinaatiot ja niistä niin kuin ne näyt. Ja mikä tossa on, että miksi sä siitä tutkit? No tää taas tulee siihen, että mä haluan tietää, että mitä mun lapselleni käy. Joo. Että mä haluan kertoa sille sitten, niin kuin mä haluan selvittää sen, että mitä, ettei kai tämä nyt voi niin kuin silleen mennä, että sitten kun mä kuollaan, niin se on niin kuin siinä. Niin. Kyllähän meillä täytyy olla niin kuin joku side, että jotenkin niin kuin, jotain pitää olla. No mihin sä uskot, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun kuolee? No mä en usko 100% mihinkään, vaan mä oon 100% avoin kaikelle. Mm. Että oli uskonto mikä hyvää, niin mä pidän kaikkea mahdollisena. Mutta, mutta sanotaan, että se on niin kuin kääntynyt, se mihin mä oon kääntynyt. Mm. Että nyt enemmän kuin mä oon tutkinut asioita. Niin mikä on semmoinen, mikä niin on olisi ehkä se, että meissä on joku sielu tai energia tai jotain, että se ei ole pelkästään niin kuin pelkään niin kuin aivot. Et pelkkäät aivot ei tuota meidän sitten niin kuin nämä near death experience -dokumentteja mä oon kattonut niin monta, että missä on siis todettu, kun ihminen on kuollut ja sen näyt mitä se kertoo, niin on täsmännyt ihan täysin siihen mitä. Ja se ei ole voinut olla aivokuollut ja kaikki. Mä oon tullut siihen, että missä on energiaa, me siirrytään johonkin. Ja sitten me nähdään. Niin, siellä on, se on joku tämmöinen, se ei ole materiaalinen maailma, vaan se on niinku enemmän semmoista energiaa, että sä oot niinku jotain valoa. Ja mitä nämä kertoo, nämä ihmiset, ketkä on niinku kuollut, niin ne on kohtaa siellä sitten ne kuolleet. Esimerkiksi vanhempansa tai jotain, mutta ne on niinku jotain energiaa. Ne ei näytä niiltä, mutta ne tunteet, ne on siellä. Että mä oon kattonut näitä, niin mä oon kääntynyt, että tämmönen on mahdollista, mutta siihen mä uskon aika, siihen mä en niin usko satanasta, että mä oon kääntynyt sen puoleen, mutta siihen mä uskon aika varmasti, että me ei olla pelkästään tällainen, että jotain suurempaa tässä on. Se on, niin laaja, moni, mä, niin. Se on niin laaja, mitä mä oon kaikkea mä oon tutkinut, mikä johtaa tähän. No, olisi niin se hullua, semmoinen, jos olisi vaan niin, että me ollaan tässä ja sitten kuolee ja sit niin se on siinä. En mäkään siihen usko. En mä tiedä mihin mä uskon, mutta kyllä mä uskon, että jotakin on niin sen jälkeen. Niin, just näin. Että mä veikkaan, että uskonnotkin, niin ne on vähän erilaisia, mutta ne kertoo kaikki samasta asiasta. Mm. Tässä dokumentissa oli otettu nämä, ketkä on kuollut jossa onnettomuudessa. Ja sitten ne on elvytetty niin ne oli otettu Amerikasta, Etelä-Amerikasta. Joo. Väli-Amerikasta, Afrikasta, niin kiinalaisessa oli Buddha, minkä se näki sen valon. Mutta se sama tarina oli, että ne oli hetken siellä huoneessa, ne näki kaiken tapahtuman, sitten ne vetäytyi sinne valoon yhtäkkiä. Mutta ne kuvasi, että se valo oli niinku Buddha, sitten toinen sanoi, että Jeesus. Et niin, ne niinku aina uskoo siihen niinku omaan, että kyllä omaan juttuun, että mikä heidän kulttuurissa on. Mutta kaikilla on niinku sama, että se on Jumala. Ja ne ei osaa kuvailla sitä, mikä se on, mutta mitä se sana nyt sitten ne tarkoittaa, jotain mitä me ei käsitetä. Uskoksä siihen, että olisi helvetti? En, siihen mä en usko. Mä oon tutkinut näitä kuoleman jälkeen ja näitä, niin kuin, mitä ne muistaa ja näin, niin koskaan siellä ei tule vastaan tätä helvetti-juttua, että olisi niin kuin joku piina. Senkin takia mua kiinnostaa, että kun täällä on niin paljon pahoja ihmisiä, ketkä sieltäisi mennä sinne. Ketkä tekee niin paljon pahaa, niin sitten että miksi ne ei
niin, että sen takia mä niinku kyllä mielelläni tutkin, että mun luuloni tällä hetkellä, mä en usko, mutta mä luulen, mitä mä oon tutkinut, että me kaikki päädytään niin hyvää ja itse asiassa kaikki, ketkä on pahoja ihmisiä, niin nekin on vaan oman elämänsä uhreja. Ne on kasvanut vaan kieroon ja niistä on tullut pahoja. Nyt syntyjä mulla on niinku kuitenkin vieton lapsi, vauva. Ei se ole paha, mutta se on muokkaantunut, ehkä sitä on hakattu tai jotain. Ja... Onko ikinä lukenut ortodoksisesta uskonnosta? Eh. Mä oon ite ortodoksia, mä en todellakaan siis ole mikään semmonen, kävisin joka sunnuntai kirkossa tai uskoisin niin kuin hartaasti ja näin. Johonkin mä uskon, mutta jos älkää nyt kaikki ortodokset ristiina oletko mua, jos mä sanon väärin, mutta meidän niin kuin, raamatun mukaan on niin, että kun ihminen kuolee ja kun sen sielu poistuu ruumista, niin on 3 päivää, kun se on niin kuin, tavallaan jossain. Joo. Ja sitten sen 3 päivän jälkeen, onko se 3-5, en muista tarkkaa määrää, mutta sen jälkeen se sitten menee joko taivaaseen tai joutuu helvettiin. Ja sitten ne 3 päivää, niin se on aina semmoinen aika, kun kaikki läheiset rukoilee tosi paljon, kun ne sanoo, että sä voit tavallaan niillä rukouksilla saada niin kuin hänen syntejään anteeksi. Eli tää on siis yksi tämmöinen teoria. Niin se, jos noin olisi, niin se voisi vähän selittää sitä, että jos ne on ollut jonkun pari tuntia niin kuin koomassa tai kuolleena, niin ne on kaikki mennyt siihen valoon. Mutta en tiedä. Niin. Näistä voisi pitää pitkiä keskustelua. Semmoisia, mutta se mua niinku just se miksi mä en niinku mene uskonnon mukaan, niin mua pistää niinku perinte niinku ihan tämmösen uskontoon niin monen käsitystä niinku kristinusko, niin sitä on niin monenlaista niinku, mutta semmoinen niinku raaka uskonto niin, joo, niin sanotusti, niin mä en semmoinen niinku heti mulla tökkäsee jo lapsena, että miten et jos tuomitaan muita. Joo. Miten voidaan tuomita joku vaikka helvettiin. Niin. Esimerkiksi jonkun teon perusteella tai sillä, että se ei usko. Mm. Esimerkiksi joku lapsi Afrikassa, se ei ole ikinä kuullut tästä jumalasta. Mm. Ja se joutuu helvettiin. Niin sen takia, kun se ei tiedä tuota. Se ei tiedä, se ei ole ikinä kuullut. Niin, sehän ei on se viaton. Voi niin mennä. Niin mä, sen takia mä niinku ajattelin, että ei se voi sillä lailla, että joku jotenkin... Monesti mä mietin, että miestin yleensäkin elämässä, miksi... Jos lapsi jäi auton alle ja kuoli tuossa lapsen koulun lähettävillä, niin et miksi kuka antaa tämmöistä tapahtua, jos täällä joku tätä niin liikuttelee. Niin välillä mulle tulee semmoinen, tai usein mulla on semmoinen fiilis, että ei täällä ole millään mitään merkitystä. Et ei täällä kukaan johdata, mutta sitten toisaalta mulla on aikoja, että mietin omaa elämää, niin mietin, että onko mua johdatettu kuitenkin, että mulla on, mutta mä en tiedä oikein mihin mä uskon. Niin siis takia, jos sitä lähtee miettimään, vähän, niin... Se vähän ailahtelee se mielin, mihin mä uskon. Että... Maailmassa on paljon sellaisia asioita, mihin me ei pystytä, niin kuin, mitä me ei pystytä ymmärtämään. Että jos olisi, sanotaan, jos olisi Jumala, joka pystyy päättämään kaiken, mitä täällä tapahtuu, niin miksi tapahtuu sota, miksi tapahtuu tätä, niin ei sitä voi ymmärtää. Joo. Niin olisi... Niin kuin, no, nämä on hyvin laaja, mistä me varmasti voitaisiin keskustella pitkään, mutta palataan vähän raiteille taas. Sä kirjoitit itsellesi kirjeen lapsuuteen, eli sille Jussille, joka oli pieni poika, niin kerro vähän tästä kirjeestä. No se oli semmoinen, niin kuin, siinä on, niin kuin, oli ohjelma, niin kuin, että siinä niin kuin, lähettää... Se oli eri tarinoita, että lähettää sitten, miten se lähettää sitten lapsuuden, niin kuin lapsuuden minälle neuvoksit siihen nyt tällä kertaa mun kohdalle, että kun mä oon ollut kotona ja niin kuin mietiskellyt, miksi porukat ei toivonut, että porukat lopettaisi ryppäämisen ja näin, niin mitä mä kertoisin, antaisin neuvoksi sille, niin sitten mulla on aina semmoinen, niin kuin, siitä se empatiakin ehkä tulee, että mä kuvittelen itteni heti siihen rooliin, itteni sinne, että mä oon se 6-vuotias. Joo. Tai että mä oon oikeasti jonkun 6-vuotiaan
jollain samanlainen, mitä mä kerron sille, että mä osaan niinku heti kuvitella itteni, sen takia musta tuntuu niin pahalta. Kaikki uutiset, kun mä luen jotain, mä kuvittelen sen heti omalle kohdalle. Mun lapselle on käynyt noin ja mulle tulee paha olo siitä heti. Niin sit mä vaan kuvittelin sen niinku omassa mielessä ja kirjoitin sen, mitä mä niinku... Mä en sen syvemmin yleensä mieti mitään, mitä mä sanon tai... Vaan mun mielestä tulee parhaiten silloin, kun vaan sanoo sen, miltä tuntuu tai kirjoittaa sen, miltä tuntuu. Että... Se oli tosi ihanasti kirjoitettu ja jälleen kerran mä olin siellä itkukurkussa luin sitä, mutta siinä oli esimerkiksi sellaista, että sä niin kuin rokkasit häntä, että sä voit olla ihan mikä vaan sä haluat, kun sä kasvat nuoreksi, joo, että tää kestää vähän aikaa ja sit sä mainitsit siinä, että vaikka suakin tuomitaan sun vanhempien teosta, niin se ei ole sinun vika. Että tällä hetkellä sinä joudut huolehtimaan sun vanhemmista, vaikka se olisi toisinpäin ja ei ymmärrä miksi, niin siis... No just tää on niinku se tärkeä asia, mitä niinku viesti kaikille niinku ihmisillekin, että meillä on sit loppujen lopuksi, jos me vaan päästään sitä kakara lapsuusvaista yli, Se on niin pieni osa tätä elämää, että jos sä vaan pääset niinku suht terveenä, sanotaan parikymppiseksi tai 18-vuotiaaksikin, niin sä saat itse oman asunnon. Mm. Sä pystyt itse valittamaan, vaikka sä, sulla olisi yhtään kaveria eikä mitään, niin vaikka sä kuinka syrjäytynyt ja mitä vaan, niin sä pääset silti, sä saat niinku kaiken. Mm. Sä pystyt itse sen päättämään, että jos on vaan niinku semmoista... Kärsivällisyyttä. Niin, ja uskoo vaan, että tekee ja nousee. Niin jos sä oot niinku riittävän semmonen rohkea eläin, niin sä pystyt tekemään mitä vaan elämässä. Että ei voi luvata miljonääriksi tulemista, mutta sä pärjäät elämässä. Niinku lapsilla varsinkin. Mäkin odotin sitä niinku lapsena, että vitsi, kun mä täyttäisin jo 18, mä saan oman kämpän. Mä olisin halunnut jo 10 vuotena omaan asuntoon. Että mä pystyn itse päättämään ja itse tekemään, mitä mä itse haluan. Mun ei tarvi niinku, niinku sosiaalihuollon... Mä olin 21-vuotiaaksi niin kuin jälkihuostossakin vielä, vaikka mä olin 18. Mutta se tarkoitti vaan sitä, että ne auttoi mua rahallisesti, jos mulla tarvitsi. Tosin en tarvinnut koskaan mitään. Mm. Mut se just, että niin kuin, et ihmiset tajuaa ja sitten ne saa. Ja se ei myöhäistä vielä aikuisena, että jos sä elät, sanotaan, tylsää elämää ja sä oot tympientynyt omaan elämään, niin sun, vaikka sä olet 40 tai 50, niin sun mahdollisuus lähteä tekemään. Sit on vaan kynnystä, en mä. Tai, niin tai... ihmiset siis laiskistuu ja ajattelee, niin, ja sä et että usko sitä. Itteensä. Ja sit niinku menestyy, sä katsot telkkarista ja luulet jotenkin niinku jotain urheilijoita tai muita julkkiksia tai näyttelijöitä tai mitä vaan, niin ne on ihan tavallisia ihmisiä. Et sit jos moni niinku ajattelee, että se on sitä ja tätä ja toi on tommonen, mut sitten kun sä tapaat ne, mutta ne on ihan samanlaisia, ne on ihan samat murhaajat, ei siellä ole mitään taustalla. Että ihmiset tajuaa, että ei niin kuin telkkarissa oleva ihminen ole yhtään mitään sen ihmiset, ne on samanlaisia kaikki. Okei, voi olla, että mä joku on pyörätuolistyyli, että se sitten ei tule vaan pikajuoksijaa, mutta se, että mutta niin kuin jotain muuta, niin pystyt menemään mihin vaan, että se pitäisi vaan tajuta. Olisi kiva, kun olisi itse tajunnut joskus, koska mä tiedän, että mä olisin urheilussakin paljon, nyrkkeilyssäkin paljon paremmin, jos mä olisin tiennyt nämä niin kuin jo nuorena. Niin, että mä olen aina uskonut itteeni ja tiennyt, että mä pärjään, mutta mä olen niin tajunnut tästä niin kuin myöhemmin niin, kuin niin paljon kaikkea muuta. Et se on niin kuin se vaan, että ihmiset tajuaa sitä, mitä vaan voit, ja sä pystyt itse vaikuttamaan omaan elämään. Että olit sä sitten syvällä niin kuin huono avioliitosta tai jotain, niin sitten vaan pitää ruveta tekemään, vaikka se kuinka kamalaa on ja niitä ratkaisuja. Se semmoinen kärsimysaika, niin se saattaa kestää päivän, viikon, vuoden. Mut kyllä se loppuu aina joskus. Jos sä vaan jaksat uskoa ja tehdä sen eteen. Että ei luovuta. Et se on semmoinen... Mistä sä oot sen? En mä tiedä, mä oon vaan tässä pikkuhiljaa tajunnut sen. Mutta mulla on niinku ollut sisäinen semmoinen varmuus vaan niinku itsestä, että mä tiedän, että mä pärjään. Mä oon jotenkin aina luottanut vaan itteeni. Mitkä on kolme tärkeintä asiaa, mitä sä yrität sun pojalle opettaa?
se vaan, että pärjää niin kuin elämässä. Että pitää olla itseluottamusta. Mä haluan sen niin kuin kasvattaa sen itsetunnon terveeksi. Et mä en ole niinkään niin kuin hyvien koulunumeroiden perässä. Mä sanon aina, että se on vaikea aina selittää sillekin, että mä sanon, että ei ne koulunumerot ratkaise sun menestymistä. Mutta se pitää sanoa sillä tavalla, ettei se sitten ettei se silti jätä. Anna niin, olla. Niin. Se helpottaa sitten niin, työmahdollisuuksia. Mä sanon, että hoitaa niin kuin koulunsa, mutta se, että tärkeintä huolehtii omasta terveydestään ja sillä mä tarkoitan myöskin mielenterveyttä, että sulla on hyvä olo ja sä oot onnellinen. Täytyy tosi terveydestä huolehtia. Ja sit se, niinku se vaan, että sulla pysyy semmonen hyvä mielentila, että sä oot niinku terve järkeen, että sä oot nöyrä, mut silti itsevarma. Joo. Etkä niinku ylimielinen. Joo. Ja niinku, että ottaa muita huomioon, mut silti ajattelee itteensä. Joo. Et helppo homma. niin. No mikä sun tavoite nyrkkeilyssä? Tänä päivänä. No, mulla ei ole mitään niinku enää sellaista niinku joku mestaruus tai mikään semmoinen, vaan mulla on tässäkin tullut vanhaksi jo, että on tavoite tulla niin hyväksi kuin niin päästä niin pitkälle kuin näistä mahdollisuuksista on mahdollista päästä. Että jos pojalle kun se kysyy, että onko musta pahoista tullut maailmasta, niin mä aina sille selitän, että mä oon päässyt näin pitkällä. Ja mun lähtökohdat on ollut niin kuin ihan älyttömän huonot, eikä mulla ole, mä en ole tiennyt mistään mitään. Enkä mä oon niin kuin ymmärtänyt, mä en ole seurannut nyrkkeilyä, niin kuin, vaikka mä olin jo niin kuin kiersin arvokisoja, niin mua ei kiinnostanut koko nyrkkeily. Niin kuin, mä en seurannut sitä, enkä tutkinut, enkä opetellut. Kun taas sille tulee kaikki, tulee niin kuin, lataa ne kaikki, niin kuin on tehty sille. Mä tiedän, miten pitää harjoitella, että jos se olisi kelattua taaksepäin aikaa, niin vaikka mä sitä haluaisi mitään mielestä muuttaa, mä oon nyt niin paljon viisaampi, että mä pystyisin niin kuin eri tavalla, että ei, nyt ei ole myöhäistä, mutta sanotaan, että mun menestys olisi ihan erilaista, jos mulla olisi nyt tää niin kuin tieto ja niin kuin ymmärrys, että tai jos mä olisin silloin lähtenyt 20 sanoit, johonkin. Että voi olla missä tilanteessa, niin mutta miksi vaan, että jos on, että voi, kyllähän sinäkin voit nyt tästä. Voi tilanteen. Siis, on, mulla on mahdollisuudet, en muuten sitä tekisikään, että mahdollisuudet on, mutta ne ei ole niin hyvät, mitä ne voisi olla esimerkiksi, jos mä olisin edes lähtenyt 20-vuotiaana johonkin ulkomaille. No niin joo. Kovaan niin kuin hyvään seuraan, mulla on semmosia kavereita, tai niin kuin, ei ne ole mun kavereita, ei me tunneta, mutta kiertänyt samoja niin. Kisoja, mä ollut ihan samanlaisia. Se on päässyt Golden Boy Promotion, se on amerikkalainen. Se on päässyt sinne ja se on maailmanmestari se jätkä. Ja se ei ole sen kummempi kuin minäkään. Ja tätä mä niin kuin ihmisille ja nuorille ja pojalle, niin kun vanhemmat sanoo, että yleensä kun lapsi sanoo, että musta tulee maailmanmestari, vanhemmat sanoo, että joo, kyllä susta tulee. Mutta mä oon ihan tosissani, koska susta voi tulla. Se on ihan täys, mulla, siis se on, se on niin kuin ihan oikeasti totta. Että sit ei vaan niin kuin tajuu ihmiset. Mutta se kannustus on kyllä niin, tärkeä. Että mut mun oma tavoite on päästä, mä voin päästä tosi lähelle maailman huippuun. Mulla on semmoinen ajatus, että mä menen niin pitkälle kuin on mahdollista. Mutta en mä hirveän pitkään enää aio nyrkkeillä. Mutta joitakin vuosia vielä. Että nyrkkeillä on niin, se on niin, että jos mä tyrmätään seuraavassa ottelussa pahasti päästä, niin se voi loppua siihen. Se pitää aina puntaroida, että onko, niin. Voiko sitten jatkaa enää vai ei. Että mikä sun vahvuus nyrkkeilyssä? Mulla on tässäkin vähän sillä tavalla, että kaikki on niinku, mulla ei ole heikkouksia eikä huonouksia, vaan ne on vaan niinku kykyjä ja asioita. Että. Seuraava kysymys olisi ollut, mikä on sun heikkous, mutta niin, varmaan mä oon vähän, mitä vanhemmaksi mä oon tullut, mä oon mielestäni vähän liian kiltti. Että esimerkiksi parreissa mun on vaikea niinku harjoitusotteluissa niin vedellä ihan täysiä. Entäs kisoissa? Kyllä matsissa ottaa tosissaan, mutta tavallaan kun se, että jos et sä teet treeneissä tosissaan, niin et sä silloin kehitys. Niin kuin, että kyllähän mä tosissani teen, mutta sen, jos nyt jotain pitää niin kuin kaivella, että voisi olla semmoista kiltteitä. Niin, vähän liikaa. Tässä on se sun empatiasta niin. Toista kohtaa, sä et halua satuttaa, koska niin. Siinä dokumentissa niin yhden matsin jälkeen, kun sä menit soittaa sun pojalle, niin sä sanoit, että
Niin, silläkin on perhe ja siellä ne nyt on surullisia, kun hävisi ja näin ja häntä lyötiin. Ja se oli jotenkin niinku, en mä oo odottanutkaan sellaista. Joo, siis se on niinku, mulle tulee just pahoitus, mä kuvittelen, muistelen jotain ottavasta, kun sitä mä oon hakannut sitä ja se, niinku, se saa vaan turpaa. Mm. Sitä hakataan toistuvalla, kun mä tiedän. Ja todennäköisesti sen ihmisen perhe tietää, mitä riskejä siihen kuuluu. Niin. Eli yleisö ei sitä tajua, kun mutta ne ei tajua, että maailmalla kuolee ihmisiä tämmöiseen. Että siellä niin kun sen isä ja äiti, kun ne katsoo sitä, niin ne on siellä niin kun, että keskeyttäkää nyt hyvänä aikaa, että se hakkaa sen ihan kuoliaaksi kohta. Että sen takia mä oon monesti sanonut, että mun pojasta ei tuu nyrkkeelle, kun se on niin raaka bisnes, mutta sitten taas toisaalta oppinut niin näkee, kun siinä on niin paljon hyvääkin, ja sitten jos sut niin kuljetetaan oikein, että sua niin viedään järkevästi eteenpäin, opetetaan ja ei viedä niin liian kovia vastaan, vaan mennään niin järkevästi, sua suojellaan ja niin pidetään sun puolia, että se sua hakata, niin siinä voi niin päästä hyvin ja ei siinä mitään silleen. Koska on seuraava ottelu? Ei ole varmistusta, mutta viimeistään niin kuin tämän vuoden puolella on niin kuin ottelu, mutta joko loppuvuodesta tai sitten tämä on vähän tällaista, mulla on pari tarjousta, nyt tuli yksi tarjous, mihin mä kieltäydyn, mulla on yksi tarjous odottamassa, myös pääsisi New Yorkiin ottelemaan. Missä se New Yorkissa olisi? Barclays Center, eli se on semmoinen siis iso juttu. Joo, ettei siellä suomalaisia ollut, että se olisi niinku tosi iso juttu, jos mä pääsen sinne. Että se jo sovittiin, ne hyväksyi mut ja mä hyväksyin heidän sopimuksen. Niinku. Tiedätkö sä, ketä vastaan se olisi? Se olisi ollut semmoinen Frank Galarza. Okay. Ja siihen mä oon niinku selvästi niinku altavastaaja. Mutta saa nähdä, toteutuuko se. Että mä toivon, että toteutuu. No toivottavasti toteutuu, koska kyllähän nyt aika iso juttu päästä sinne ottelee. Mitä nyrkkeilyn jälkeen, sä sanoit jos pari vuotta vielä, niin mitäs sen jälkeen sitten? Mä en tiedä. Mitä sä haluaisit tehdä? En mä tiedä, ihmisten kanssa pitäisi olla tekemisessä. Että mä en kestä elämää, jos mä oon ihmisten kanssa. Että valmennushan on sillä lailla, mutta sillä nyt ei elä täällä. Että joo. Mä en tiedä. Mutta tässäkin mulla on niinku aina niinku, mä niinku tiedän, että sä löydät sen. Niin, siis se vaan asiat vaan menee. Mä niinku, sen takia mä en oo sitä kauheasti miettinyt, kun ei mua niinku ressaa se. Niinku, että se mua ressaa vähän, että mun kaikki identiteetti ja itseluottamus ja kaikki, niin se perustuu aika paljon siihen nyrkkeilyyn. Niin, että jos sä sen lopetat. Niin, mitä, koska mä ajoin hetken viikon kaksi reenaamatta, niin mä tunnen itteni ihan mitättömäksi. Ja samaan aikaan mun aivot niinku just ei tuota sitä hyvää oloa. Ja kun et sä urheile, se ei niinku... Eikö riitä sitten niinku yksinään treenaus? Niin, siis se on kun mä oon... Säkki. Ei. Kun sitä on aina tehnyt kilpailukseen. Joo. Ja mä en oo ikinä treenannut mitään treeniä sen takia, että mä olisin hyvässä niinku... näyttäisi hyvältä tai voisi hyvin, vaan mä treenaan sitä päämäärää, että mä pärjään nyrkkeilyssä. Joku kysyy, mikä sun vatsalihasreeni on, kun sulla on six-pack. Mä en tiedä, kun ei mulla ole mitään. Että mä teen vaan näitä juttuja niin sen takia, että mä pärjäisin nyrkkeilyssä. Että se on vaan, kroppa muodostuu sitten siinä mukana. Ja sit kun siinä on sellainen kunnianhimo, niin mä en osaa kuvitella, että mä tekisin mitään niin kuin vaan harrastaakseni. Mutta pakkohan sitä on tehdä. Mutta kyllä jotain sä löydät sen, mä tiedän. Niin, siis kyllä mä tiedän, että jotain... Aina se niin vie sen jonnekin siihen, mihin se kuuluu mennä. Joo. Mutta se energia vaan, täytyy muistaa, että se pitää vaan niinku... Mä oon valmistautunut siihen henkeen, että se pitää vaan sitten, mun pitää jotain tehdä. Että mä rupean... Musta ei oo elää tavallista elämää. Että siinä piilee myös semmoinen pieni, mikä se palauttaa lapsuuteen, ettei sitten rupee. Mä joskus vaimo, kun mulla lyötiin silmä paskaksi, niin mun piti olla, kun oli silmän paineet, oli niin kuin, että mä en saanut niin kuin tehdä mitään liikuntaa.
mä olin varmaan kuin kuukausi siinä, niin mä rupesin niinku, siinä rupesin huomaa, että rupesin tulemaan niinku vaan semmoinen luonto esiin, että niinku kaipaa jotain aggressiivista. Mä en niinku, me oltiin minigolfa, mä normaalisti tykkään perheen kanssa niinku yhteistä tekemistä, se on niinku parasta mitä voi olla. Mut sit kun mulla ei ollut mitään reenirasituksia, ei mitään, sitä vaan jatkuu niinku päivästä toiseen, niin mulla pystyy olla semmonen, että mä näen oikeesti kohta ryöstään ton alakerran kioskan. Mä en niinku jotain jännitystä tai jotain niinku, että mä niinku mitä tää niinku, että sit se rupee muuttuu aggressiivisesti, musta tulee niinku vihaisempi, aggressiivisempi liikenteessä ja kaikkialla, että sitten kun mä oon saanut hakata säkkejä ja treenata, niin sit mä oon liikenteessä ja joku tulee törkeästi, niin oho, onneksi ei törmännyt, niin kuin sehän lepponen. Joo. Sit jos se ei sitä oo, niin se rupee vaan puhkuun sieltä ja sit on niinku, että mitä? Että se pitää kuluttaa se energia johki, mikä pätee myöskin mun mielestä lapsiin. Joo, niin se on. Pojat, siis... niin nuoret pojat, kun ne rupeaa sitä virtaa ja ne on niin aktiivisempia, niin se, että joku harrastus, muuten ne menee niin jotain autoa varastaan tai jotain, niin. Että se pitää niin jotain, joku nyrkkeily. Jotain niin olla tekemistä. Niin, kuin, niin se, mä saan siitä sen nyrkkeily sen verran niin raffi harrastus. Että mun ei tarvinnut lähteä tekemään mitään. Kaveritkin kunnioitti sitä, että se on hienoa me kisoihin vaan ja ne lähti ryppää tekemään jotain tyhmää, niin, niin tavallaan se oli riittävä hooseeta. Että se ei riitä, että sä pistät jonkun pojan, jolla on tällainen ajatusmaailma, että se haluaa jotain tästä vähän niin kuin kovempaa meininkiä, niin, niin sille pitää saada sitten semmoinen harrastus, että se olisi purettua sen, niin, koska muuten se vietti vetää johonkin tämmöiseen. Mä veikkaan, että meitä ihmisiä on, siis me vaan on, en mä tiedä, onko me adrenaliininarkkarat, mutta siis tämmöisiä niin kuin ekstriimiä, ne vaan tarvii jotain, johonkin purkaa se. Eiköhän se sitten löydy niin jonain päivänä sitten, kun sä päätät lopettaa. Niin. Toivottavasti kuitenkin osaa lopettaa ajoissa. Jotkut on siitäkin surullisia, just nyrkkeily on siitä huono, että sitten kun se mittari tulee täyteen, niin sitä ei voi niinku harrastaa huvikseen. Niin. Koska siellä tulee, sut hakataan niinku terveys. Että, no, kyllä se sitten. Joo, en mä kyllä, mulla sen verran niinku, mun toisaalta semmonen niinku laji ylpeästi, kun mä rupean olemaan niinku paska, niin mä en edes kehtaa mennä sinne. Että mut joillakin se jää päälle, että ne vaan, kyllä mä vielä, ja sitten aina lyödään ulos ja sitten tärisee kädet, kun oot 50. Mitä muuten siellä Italiassa tapahtuu? Joo, koskaan ei saatu mitään todisteita, niinku, mutta mä oon lähes varma, että mut huumattiin. Ja sitten kun pysyttiin vielä näitä, sekin vähän todistaa sitten, että mä halusin, pyysin, meiltä otettiin doping-näytä. Joo. Ja niin onko ne 8 vai 6 vuotta pitää olla tallessa kuset. Ja niistä pitäisi tulla niin kuin viralliset, missä on niin kuin oma koodinimi. Eli siellä ei ole nimiä edes, vaan tarkat koodit, että nämä on mun ja mun kenenkä virtsat ja näin. Mutta se, että mä en saa koskaan edes doping-testin vastausta, mulle ei tullut niinku. Missä se toinen oli? Lappu. Napolissa? Ei, se oli ei, joku kun... pienempi paikka siinä jossain. Mikä vitsi se oli? Joku. En mä saa sitä paikkaa. Se oli sellainen pienempi paikka siinä. Joo. Aika lähellä tuota Venetsiaa, että siitä ei ollut hirveän pitkä matka. Niin. Mutta se, että niitä ei sitten koskaan tullut. Edes niitä tuloksia, kun kysyttiin, että siinä voitaisiin katsoa huumattavia aineita. Ja niin se jäi vaan sinne. Ja kyllä se mä sen tiesin, että ei sieltä niin kuin saa mitään. Että siellä niin kuin, ei siihen maailmaan ole kellään meillä Suomessa, kun ei ole Euroopassa. Niin, ei sinne. Et siellä pyörii niiden eri jutut. Ja sitten kun se oli vedonvälitysfirma, niin, tai vedonvälityksen kohdassa ottelu. Mulla oli tosi iso kertoimet, koska se oli ihan altavastaan se toinen. Se, että mä hävisin, niin joku on saanut paljon rahaa sille. Joo. Eli ei sillä vaan voi mitään. Jussi, kiitos todella paljon, kun tulit. Tämä oli erittäin mielenkiintoista päästä kuuntelemaan sun tarinaa. Ja en voi muuta kuin kiittää sinua. Saanko halata, vaikka et tykkää halata? Kiitos. Nykyään tykkään halata, mutta en omia vanhempia, että se oli
Joo. Mä olin niin kovis. Niin silloin oli. Kyllä mä nykyään halaisin niin, mutta silloin millainen paha. Hyvä. Tämmönen tarina tällä kertaa. Kiitos paljon kaikille katsojille. Hei hei. Mikko.